kaikille ja tänään olisi luvassa, kuten arvaatte, oliko tämä jakso 3? Oliko tämä jakso 3? Oli. Okei, me vähän vapaa-ajalla pelattiin, me rakennettiin tosin tänne sauna ihan survivalilla. Me ei olla missään vaiheessa muutettu tätä maailmaa. Eli kun huomaatte, me ollaan aika paljon. Sitten me ollaan tehty melkein salahuone, täällä on Bullun salahuone. Joo. Ja sit täällä on meidän kaikki vielä farmit. mun katsojille, että Onnilla on tämmönen salahuone, missä on sen huone. Hei, me tuu katso meidän pupkileita. Pitää laittaa teille, tiiäksä, sellainen meri, joka virtaa, tiiäksä, että nää kasvaa nopeammin. Joo, mä tarviin rautaa. Itse mulla on 5 rautaa, niin joo, kun mä löysin sitä, hyvä. Hyvä, mä löysin sitä mun rautaa, niin mä voisin ja sori, kun me ollaan pelattu vapaa-ajalla, koska meillä on ollut aikaa ja silleen niin on vähän... Ja me ei voida, vaikka tää on sarja, niin me ei kuitenkaan joka päivä voida tehdä miljoonaa videota. Tää on jo tälle päivälle 3 ja tää pitäisi tehdä päivässä vaan 1. Että siinä mielessä tää on vähän kakka homma, mutta se ei haittaa meitä, nimittäin kerropa Onni meille, mitä me tässä jaksossa tehdään. Mulla ei ole vielä idea, mutta me voitais tehdä jotain kivaa kuitenkin tällä jaksolla. Tän jakson aiheena siis on, että me käydään mainaamassa. Kukaan ei varmaan jaksa katsoa sitä, mutta no, eipä sillä ole väliä. Tehdään semmoista sisältöä, mikä on meille kivaa. Te voitte katsoa tai ette. Mutta... Me ainakin katsotaan meidän videoita. Joo, mä katon ne aina. Niin, me katsotaan toistemme videot aina. Kun mä saisin tehtyä 68 jotain porrasta, mutta en mä halua tehdä. Jos niin mä niitä rautoja, niin mä nyt teen tosta puketin. Jos Urho saa 20 seuraajaa ja mä saan 10 seuraajaa, niin me tehdään joku Minecraft-vessu. Joo. Onko sulla heittää mulle 2 puuta? Kato niistä mun chesteistä, mä en oo ihan varma. Joo, oho vittu mä... Ei kuitenkaan muisteta editoida jotenka... Pakkohan siihen joku ääni varmaan laittaa. Toisin sanoen tää peli alkaa vähän pittämään. Mä haluan tuon veden tasaiseksi. Mä kuvaan äiti videoa. Ja no, se mitä me nyt tehdään, meillä on mulla on bugetti. 2 rautaa. Niin. Nyt mä voin tehdä se kilve. Joo, ja sit tuolta vielä. Sori, kun tähän mun veden tuhlaamiseen menee nyt aikaa, mutta tää on vaan pakko tehdä, että meidän farmi on valmis. Niin, no, mutta onko se loputon se vesi? On. Joo. Meillä on loputtomat vedet täällä. Noin, nyt tää on. Kato, se on tässä keskikerroksessa. Tuu tänne. Oota. Se on niinku tässä on meidän loputtomat vedet. Koeta tuosta keskeltä, niin siinä on loputtomat. Mä otan siitä nopea, noin, kato. Ei, oho. Ota tästä. Ei saa ottaa niinku esim. Täältä, ei saa ottaa. Vaan keskeltä. Noin. Joo. Mites täällä nämä viljat kasvaa täällä kyllä tiuhaa tahtia? Jep. Tuohon vois laittaa vähän vettä, siinä on jo. Tossa on kuparia meille, me voidaan tästä tehdä meille jotain juttua. Joo, mä oon just tekemässä siihen nyt aina. Hei, tästäkin saatiin nopea loputtomat vedet. Mehän voitais tehdä vaikka joku niinku... Mitä tehdä 2 lapioa varmuuden vuoksi, koska mä oon nyt menossa tekemään meille yhtä asiaa. Joo, mutta eiköhän me mennä nyt... Mulla on kysymys, mennään sinne mainaamaan.
Käy sitä nopea, mun pitää tehdä nopea. Oota. Oliko se mun arkuspuuta? Kyllä mä sinne vähän troppasin. Käytin sun kaikki puut, niin mä laitoin sinne vähän puut liilalle. Voi perse. Jes. Urhaa! Tarvitaan me koaliita tai jotain. Nyt on hyvä hetki tietää, kun mä oisin niinku täällä mainilla. Eihän me varmaan. Ei kun joo, tarvitaan. Tuo on niin paljon kuin sä voit vaan. Joo, koopet. Ja me ollaan sit vähän mainattu kiveä. No joo, sitä meiltä kyllä löytyy, kun me ollaan sitä mainottu. Mulla on varmaan 3 stäkkiä ja 1 puolikas. Okei, mistä päin on luola? Mä lähden sinne päin tekemään tällaista hienoa polkua. Ota. Oho. Ei mä en halua lyödä sua, Enderman. Tän videon niinku tavoite on tehdä tämmöstä niinku mainaamista. Mä en tiedä miksi jengi sanoo, että ne ei tykkää katsoa, kun ihmiset mainaa, mutta mä oon vähän eri mieltä. Ei jees, mä... Siitä vähän parkour-kiviä. Niin me käytiin muuten tuolla... mä kävin tuolla junglet hakee meille vesimeloa, sen takia, että ne loppuu. Yleensä loppuu. Ja sit me tehtiin nopea siemeneitä. Ja niitä siemenfarmi. Apua! Saadaan niinku loputtomat leivät ja... Siitä leivästä pitää aina jättää sen verran viljaa, että saadaan tehtyä uutta leipää. Me ei käytetä vielä meidän viljaa. Mä sain kokonaan nahka-armorit. Mä sain niinku nahka-armorit. Kuka nahka-armoreilla tekee ja mitä? Joo, mun tää on vähän hiljempaa kadottua. Niin vähän. Mut anyway. Pääsitkö mä niinku täältä pois? Mä en tiedä. Mä oon tyhmä. Mähän voin vaan Oh my days. Venatkaa. Nyt te saatte vähän huonoa kontenttia. Ottakaa. Noniin. Nyt te saatte parempaa kontenttia. Tätä ihmiset tykkää kattoo. Au. Joo. Eiköhän se nyt ois niinkö semmonen tilanne, että... Tosin mun kanavan nimi vaihtui sen takia, koska... Jos tää video tulee siis julkiselle, niin käykää kattoo Joksa 2, kun mä en pystynyt julkaista sitä jostain syystä. Niin käykää katsomaan se kanavalta Urho. Ja se on mun tämänhetkinen kanava. Sieltä kun klikkaatte ja käytte katsomassa, niin... Sieltä löytyy mielenkiintoisinta kontenttia ikinä. Voi olla, jos te haluatte, mä oon tehnyt Forttiakin, mutta jos te haluatte kontenttia lisää, niin mä voin ehkä huomenna tehdä Forttia. Mä voin tulla mukaan. Joo, voidaan tehdä yhdessä jotain pientä Fortti-kontenttia. Ehkä me pelataan jotain arvaa kuka peliä, tai sit me pelataan 1v1, tai sit me... ehkä me pelataan joku... Mä käytän stackin portaisiin. Okay. Mulla on mennyt kaikki pihvit aika nopea. Täällä on... Ei se mukaan ollut vesizombi, se oli lehmä. Koko elefanto. Oho. Nyt tuli vähän koko elefantoa sieltä mun pyllystäni. Jep. Koko tää ei oo mikään... Siis kirjaimellisesti tää ei oo mikään Stila Brainrot video, vaan tää on kirjaimellisesti mine-video. Et niinku haloo. Oho! Mä otin nopea kuokalla, voi nyt jumankeuta. Otaks mun niinku... Käytetäänpä tää mun 1 stäkki nyt tähän. Mitä käydä hakkaa puuta? Ok. Ei saa. Luulet sä niinku skele mua pärjääväs vastaan? Näköjään. Kuulostaa vähän siltä. Noniin, jäi.
Näin. Antaisiko tää nyt hakata tätä puuta? Hakkaako se hakku kirveellä? Jakal se hakkaa kyllä ihan solid vauhtia. Au. Ai, kun mulla on inventori fulli, dropataan vaikka noin kivet. Dropataan kivet. Tää on ärsyttävä joskus. What? Tää mun minä oikeesti vähän lagaa tai tekee jotain. Älkää ihmetelkö, jos niin. Voisiko tästä tapahtuu jotain pikku asioita. En mä tiedä, kun en mä enää pääse ylöskään täältä. Kun ei tää peli suosi mua enää. Kyllä, ei se peli aina suosi. Ei se peli aina suosikkaa kaikkea. No voi nyt. Häh? Mitä sä Onnies teet? Mä yritän tehdä nyt tällaista. Haluut sä rautaa? Tiedätkö miksi mä kysyin, haluut sä rautaa? Koska sä oot löytänyt rautaa. Ihan oikein Ai sä et oikeesti muka halua rautaa. Ei kun haluan. No joo, mä löysin sitä sun chestistä. Mä paistoin tuolla ylimmäisellä uunilla, mä käyn hakee sulle niitä rautoja. Mitä ei kun niin on mun invissä ne raudat. Tuu sä tänne beistiin. Tuun, mä teen mulle uudet kivikamat. Sä löydät ne raudat, Mä piilotan ne raudat, sun pitää etsiä ne. Kotona ollaan. Etin ne raudat, mä piilotin ne. Okei. Löytyy. Anna yksi mulle, kun mulla oli omana yksi. Tehdääpä mulle rautapikaksia. Ei, annat mulle sen yhden. Annat mulle sen yhden, se yksi oli mun. No kiitos. Mä teen meille yläkerran, mä en jaksa näyttää yksikerroksista. Mitä mä se yläkertani kyllä. Eikä siinä lähdä mainaamaan. Ei kyllä niin joo, ensin mä voisin tarvita kirveä. Aina munkin pitää tehdä uudet kamat. Niin joo, periaatteessa. Mulla on mahista ja puu. Ei kun mä teen kivikirveä. Ja oikeesti mitä? Mä voin tehdä tosta kivikirveänkin. Tee mieluummin sen. Tästä ei tuu helppoa. Ei todellakaan, sit kun me vielä haastetaan Ender Dragon. Jep. Ja jos te haluatte hardcoressa mitään sarjaa, me voidaan myös tehdä tätä normisarjaakin päivittäin. Päivässä monta jaksoa, mutta kommentoikaa, haluatteko te siihen vielä paineeksi hardcorea. Kestääkö niinku moti hardcorea. Meillä se ei varmaan kestä, meidän pitää luoda yksi. Missä mun puut on? Se on 19 vasta noita puuta. Ei auta kun mainata. Mä teen nyt mulle ihan uudet
Saako se olla tummaa se puu? Saa. Mitä nyt mennä pitääkö täyttää mun vai arkku? pitääkö se olla vaaleita se puu? Mulla on ihan sama. Kun täällä on myös sitä vaaleitakin puuta. Ei tätä ole niin paljon. Saakelin luuranko. Ei, luuranko tappoi minut. Alkaa olemaan muuta aika kuluneet armorit. Pitää jossain kohti vaihtaa vähän armoria. Juu, huomaan. Oho. Tulee yö. Ei me nyt vielä rakenneta, kun me mennään nukkuu yö. Niin joo, tosi. Mä alkaa laittaa tuossa mun chestiin kaikkia krääsää. Mitä sä et farmatessa oikeastaan tarvitse. Joo. Soihtuja mä tarviin. Mut se miksi tänne kaikki krääsää, se on siinä se syy, että me voidaan, kun mä laitan tänne kaikki krääsä, niin meillä on sitten kaikki tarpeellinen. Nyt meillä on kaikkea tarpeellista, meillä on ruokaa tossa. Mennäänpä nukkumaan vaikka. Joo. Ihanaa! Nukkumaan. Vois mennä pikku saunaa. Vois mennä vähän saunaa. Ota. Tästä ei tule kauhean helppoa. No niin. Saunassa käyty. Siis mä voisin kun... Hei, mullahan oli ne kyltit. Mulla on melkein pari stäkkiä puuta, eiköhän lähetä rakentaa. Tuo hajoitetaan tuosta, me päästään yläkerran. Ukkosen johdatin hajotetaan. Tätä uuteen paikkaan ukkosen johdatin. Joo, noin. Tehdään me tämmönen niinku vähän puuteemainen yläkerta. Mitä mieltä sä oot? Meneekö niitä tikkaittikin jo näköjään? Ehkä tätä pitäisi vähän leventää, koska muuten mä en mahu. Joo, no. Meidän pitää tehdä sellainen vähän tasainen yläkerta. Eikä siinä aletaan hommia. Mitä nopea hakkaa taas vähän puuta. Mitä aluksi otetaan? Aluksi ottaa kilpi pois. Ota aluksi kilpi pois, ettei se häiritse sua rakennuspuuhissa. Mä otin. Tuossa on jompi. Mä niinku vihaan näitä jompeja ihan yli kaiken. Au! Onks tää skele? Ei. Mä en tykkää skeleistä. Nyt itse asiassa tuo ja rakentamaan. Tapetaan se. Jee. Osaatko tää niinku kuolla, zombi? Osaathan sä pääsemään niinku meidän beissiin sisälle. Eikö tää aika kivaa nykyään, kun meidän beissistä tulee olemaan yläkerta? Joo. Oota, tähän pitää tähän pitää laittaa semmonen porras. Eihän kato, sä tulet noit ylös, niin se suoraan menet tähän, niin sit sä voit vaan tähän. No joo, mutta kannattaa laittaa porras. Eihän tätä tarvitse enempää leventää niinku tästä. Ei varmaan. Pakko nopea tämän puunnassa. Älä! Se on ihan hyvä siinä. Eikö ei olekaan? Mä en tiedä. Saan mä tähän mun huoneen. Ei, tähän tulee mun huone, koska mä keksin koko yläkerran ja miten säkin pääsit tänne.
Tälle tulee mun huone, koska mä keksin tän koko jutun. Sun ei pakko tehdä, mutta... Ai tähän yläkertaan tulee sun huone. Joo, koska mä keksin tän vähän niinku... Tai mä tehdään toisen yläkerran. Ei me tarvita enempää kuin yksi. Ei, miksi mä sit autoin sua rakentaa, jos sä kerran haluat tehdä oman? Niin, miten noi pääsee? Mua häiritsee. Ai ne pääsee tosta, okei. Ai mistä? Ai No. tosta kyltistä. Ei, vaan kun tosta ne pääs. No laita silleen, ettei pääse. No niin mä laitoinkin. Ai tosta ovesta. Ei, vaan kun siitä mikä oli siinä. En mä saa muka tähän huonetta. No me voidaan, tiiäks... Hei, mä keksin, me voidaan tehdä molemmat yläkertaa, mutta sun pitää eka antaa mulle työrauhassa. Sä voit mennä pois. Voimme... Oota, mulla on idea. Mä teen eka yllätyksen, mitä mä teen tän, koska mä haluan niinku, tiiäksä, joskus yllättääkin sut. Oota. Nyt älä hakkaa tätä. Jos sä hakkaat ton, niin mä rakekuintaan. Älä hakkaa sitä. Mä näytän sulle yhden jutun. Autatko mä hakkaa vähän nyt puitten lehtiä tosta pois tieltä? Juu, kohta. Ota, tee mä tikkaita muuten. Ei tarvitse katsoa tänne puolelle. Oota, mä teen vähän Tiedätkö tikkaita, että mä saan tehtyä ensimmäisenä vähän... Oho, Ihan vähän keskemmälle. tikkejä. Oota. Älä vielä. Ihan vähän keskemmällä stikkejä ja sitten... Pari tommosta lisää tohon. Ja... Oota, mitä vielä? Nyt voidaan tehdä... 12 tikapuuta. Mitä tapahtui? Mä ammuttiin... Niinku, ekka mä ammuttiin noin, sit mä menin tuleen, sit mä menin creeperi, sit se creeperi lagas silleen. Ja mene pois siitä, että mä saan laitettua siihen. Oota, voitko sä tosta poistaa noita lehtiä? No en voi, mene nyt pois siitä. Älä lyö mua! Mene pois siitä. Joo, menen. Teet sä tohon sun? Se ei sit saa tulla kauhean korkealle, kun mä teen tähän oman huoneen. Ton korkeammalle se ei tuu. Nykyään me asutaan vähän isommassa housessa. Joo, niin asutaan. Mutta on survivalina ihan kivaa. Mulla on sit koko 3. kerta. Mikä 3. kerta? Mä teen tähän vielä yhden yläkerrokkeen. Ei se ole kokonaan sun oma, ei tääkään ole kokonaan mun oma. Niin no sen verran saadaan lainata, että buildetaan tähän buildetaan tähän semmonen ovi, että me päästään tästä sisään ja ulos. Ok. Tälle puolelle voisi tulla keittiö. Tää tulee niinku sellainen ikkuna, väliikkuna. Ja sit tähän voisi tulla ikkuna. Mä päättelen jo ikkunat, mä päättelen resurssit jo. Oikeastaan. Hei, tähän meidän, niinku tähän tuli hyvä katos tai tollanen. Leijum. Hei. Tähän on pian epäreilua. Kun ne zombit pääsee tosta No ei, ylös. älä nyt noin korkeeta tee. Oota. Vähän vaan lountain eroa. Voi nyt. Oho. Ei sitä voinut laittaa tähän. Apua!
tiku. Mä teen meille kellarinkin. Eikö meillä oo jo se kellari? Ei. Vaikka mä teen meille toisenlaisen kellarin. Sellaisen, missä menee tiedätkö vesi alaspäin. Sitten pääset ylöspäin. Nyt loppui pituute. Mun pitää tosta hakata vähän puuta. Kun sä oot alempana, niin käyt sä hakkaa crafting tablein tänne työpaikalle. En mä nyt voi. Ei kun hetkonen, enhän mä tee tähän. Sori jos siinä on vettä. Minä teen nopea yksi juttu. Ota se vesi pois. No niin mä aionkin. Vesi pois. Odota, miksi sä et ite ota? Ei mulla oo tyhjää pukettia. Ei mullakaan, mun pitää mennä ihan tänne. Ei, mut nythän tää käy nopeesti. Ai käykö? No joo, ei kyllä käy. Mä en pääse ylös ennen kuin saatat veden pois. Kiitos. No ja sit mä tiiäks, mä voisin tehdä tähän kohtaan, että tästä niinku pääsee alaspäin. Okei, mä oon niin nero oikeesti, mä voin vaan tehdä tähän sen. Tästä ei tuu kauhean syvä kellari tai sellainen. Mun pitää kohta lopettaa. Onni. No? Silloin kun me käytiin Serenassa ja mä yllytin sut sinne tornadoon, niin oliko se sun eka kerta? Oli. Oliko se vähän niinku yllyttämistä? No ei silleen ollut, se oli kyllä aika hauskaa. Mun raksa ei vieläkään muka riitä. Uro, itkisikö sä, jos mä kuolisin? Minkä takia? No ei vaan, kun mä kysyin vaan, mä oon miettinyt sitä koko ajan. En mä tiedä. Ai oikeet vai? Niin oikeassa elämässä. No ehkä vähän. No ei, nyt tässä on tällainen hissi, No joka me niinku... nukkuu. Niin tässä on nyt hissi, mistä pääsee olleeksi. Menin tähän sänkyyn. Joo. Mä katson paljon, me ollaan nukuttu öitä pois. Me ollaan nukuttu 6-7. No ei nyt oikeasti, mä vaan sanoin ton jo päästä. 6-7. No täällä on näitä zombeja. No vai nyt juman keuta. No, onko sulla antaa mulle kirvestä? Ai joku itselläni on vaan yksi. Käy kattoo mun arkusta. Okay, kiitos. Jos siellä on vaikka puolikas kirvestä ja jotain puukirvestä, niin vaan. Täällä oli ihan sikalovi. Oi, kyläläiszombi, mä tuun äkkiä sisälle. Onks kyläläiszombit pahoja? Ei ne silleen niin pahoja on, mutta kyllä ne on samanlaisia kuin zombit. Oota, mun tää tulla sinne ylös. Tai ihan ylös.
Ai ihan ylös. Ei, vaan kun tähän. Mä toivoisin, että tää sun pikki ei ihan heti hajois. Vaikka tää on kyllä aika... No niin, siihen tää hajosi 6 puuta sillä sai. No on sekin parempi kuin ei mitään. Kato, tohon alkaa meidän kellari. Okay. Tästä tulee vähän eri väristä puuta, mutta se ei haittaa. Vai pitääkö se tehdä samalla värillä? Ei. Mutta ensiksi me voitais tehdä nää kaikki siis niinku melkein niinku loppuun. Jos nää nyt jää kesken. Ihan oikeesti, paljonko siellä on näitä zombeja? Mitä tää tekee? Harppua. Noin. Mitä? Oi! Jätitkö vaan mun chestiin jotain vähän vähemmän tärkeää? Tännekin jotain sattu tulee. Tänne tuli kaikkea muuta paitsi kirves. Sä aika paljon tykkäät ikkunoista. Juu, älä mun peissiä sisusta ikkunoilla. Ai, täällä on noita. Kiva. Mikä tää heitti mulle? Tää heitti muhunkin. Me ei voida juosta. Mä voin. Ei joku... Mä en voi, kun se antoi mulle sellaisen myrkytyksen, että mä en voi juosta. Nämä zombit on ärsyttäviä. Mun pitäisi niinku saada tehtyä toi alakerta. Mut siellä on hiekkaa ja sika siellä, mihin mä laitan se kylki. Joo, mutta ei oo siitä. Kyse kun mä tarviin puuta. Onko sulla antaa puuta? Ei. Onks tää painajainen, kun mä joudun hakemaan puuta ilman kirvestä? Tässä kestää niin kauan. Diamond-kirveellä mä saisin nää sekunnissa. Miksi sä avoo jotain outoja kansia, että on ärsyttävä tai en iin tehnyt tällaista. Mut jostain syystä nyt tää on mulle jostain syystä mustasukkainen. Mä ihan kohta lopetan tän videon. Tärkeintä on, mä laitan ton taloon ton katon ja sit mä lopetan. Juu, mäkin lopetan sitten. Ota, mä sain tehty 11 noin. Mä menen tekemään. Mä menen tekemään craftin. Riittääkö 44 kattoa, kun mä veikkaan, ne riittää. Eikö niin joo, kun me mennään sisältä yläkertaan, mä unohdin. Nää tikkaat ei oo ehkä mikään maailman vörttejä, mutta tikkaat on kyllä vörtti. Sen mä voin sanoa. No mä oon saanut koko katon tehtyä mulle. Voisin ton alun laittaa tosta ikkunoita. Mä käyn vielä hakkaa pari puuta. Ai niin joo, mun pitää päästä tonne ihan ylös. Tiedätkö miksi? No. Tän verran voi käyttää turhaan. No pitääkö se, että sinne ihan meidän alakertaan tulee sellainen... Niin kuin, mä laitan ihan meidän yläkertaa ukkosen johdattimen. On hyvä.
Mä tarviin lasia. Me sit meidän jutusta hakee. Ai mistä? Kun siinä on se polku. Mä käyn hakemaan lapia täältä alakerralta. Mulla on lapio. Mä käyn nyt tällä meidän Mulla polkulla. on hieno tää sun talo. Ja mun pitää käydä itekin hakemaan valasia, niin sit se on jo valmis. Vesihissi. Mikä tää vesihissi on? Mistä täällä pääsee? Se on niinku kellari, mutta mä en oo vielä saanut, kun mä teen eka sen mun yläkerran Tehdään vesihissi näin. Joo, mutta me tarvitaan siihen eri oreja lisää, kun ei riitä. Mä haluun kans tehdä vesihissin. Ok. Saan mä johonkin tehdä vesihissi. Ei vaan kun sehän on meidän yhteinen vesihissi. Ei me tarvita eri. Niin, mutta eri paikkaa vesihissejä. Ei eri paikkoihin, se on tosi... Yksi paikka. 2 paikkaa, 1 paikka. Jos laitat 2 paikkaan, niin mä en enää pelaa sunkaan tätä mappia. Minkä takia? Koska mä en halua 2. En mä saa laittaa mun salahuoneeseen, kun salahuoneessa kuuluu olla tämmösiä sekrettejä. No ei. Please. Kun ei siinä ole mitään järkeä. Kun mä mä katon, mä näytän sulle. Miksi täällä on mattoja täällä mun... Se on mun uuni. Tää alin on mun uuni. Mä oon laittanut aina sinne mun kaikki hiilet. Kyllä mä oon tonne alin, mä oon aina laittanut mun hiiliä. Ylin on aina ollut sun. No ei oo, kyllä se alin on ollut mun. Ei oo viimeksi kun aloitettiin tää, niin se alin oli... Ei kun siis ylin oli sun. Noniin, niin tähän johonkin secret hissi, please. Juu en. Ai et lähde tolle idealle. Juu en. Kun ei, siinä on vaan järki tehdä, tiiäks 1. Koska, niin. Noin. Ekat ikkunat, sit noi ikkunat. Ja sit tähän Mä tiedän, että tykkäis eiks niin, että sä et tykkää ideasta. Niin. Mut anna mä tän kerran. Ok. Mut siinä ei oo mitään järkeä. Kun sulla on jo 1 secret base. No joo. Onko Ja mulla äiti. sitten? Äiti. Ja äiti. Eiku niin joo, eihän Minecraftissa ookaan äitejä. Ups. Tiedätkö mitä mä teen? No, Koita arvata. teet lasia. Itse asiassa en. Mä teen mulle pysymään nyt. Ota mitä vittua? Mitä vittua, mitä heleet? Kuparihakku, tee kuparihakku noin. Mitä tehdä mulle uusi pikaksi? Pikakke. No niin, nyt mä pääsen tekemään sekrettiä. Mä vähän muokkaan tän mun sekrettiä. Joo, mä vaan. En mä mihinkä tarvii. Mun sänky on. Mun mielestä sängyn vois laittaa ihan tohonkin. Mä otan mihin. Nyt se on siihen paluupaikkaan asetettu. Ja sit mä lähden tästä. Kaivaks mä vaan suoraan alaspäin? Vaik. Eikö niin, että niinhän ei ikinä saanut tehdä? Ei niin, piti tehdä ainakin portaat tai jotkut. Mulla on sit koiralle luita. Lisää ja lisää, vaikka meistä ei oikein tullut mitään. Tai mulle... Jaa, täällä oli creeperi. Ai alhaalla. No tuolla mun sekretissä. Miten? En minä tiedä. Minä rakennan sieltä veke. Kuinka syvälle sä teit? En edes syvälle, kun mä luulen, että se on meidän yhteinen.
Koska se loppuu muuten happi jossain. Okei, noilla sitten riittää hyvin. Häh? Ei, nää lasit vaan riittää hyvin tähän mun... Niin, mä tarvin nyt ne mun kyltit. Miksi meillä on keskikerroksessa jotain? Mä tarvin kylttei. Onni, voitko droppaa tänne alas sun kylttei? Ok. Niin nimikylttei tänne mun secretin pohjalla. Jos droppaat. Juu, oot, mä tuun kohta. Miksi täällä kuuluu mobien ääntä? Mä tiedän, varmaan ulkona kuuluu. Mä oon kyllä aika syvällä. Vai onko se zombie spawneri? Okei, mä tuun pudottaa. Eipä kun ne on mun arkussa. Käy hakee ne. Please. Mitä tehdä mulle uudet armorit? No jos annat sun kaikki kuparit. Ai senkö takia sä voit heittää mulle edes 2 kylttiä? 4. No jos heität mulle 2 kylttiä, niin voin antaa sulle 20 kuparia, käykö? Joo, että mä saan tehty uudet armorit. Ensin mä teen tän. Mä annan sulle sit vielä loppuun. Mä annan sulle vielä 2 kylttiä ja sit mä annan siitä lopuksi. Ai niin joo, niin... Miten mä voin tappaa täällä itteni? Miten täällä voi tappaa onni ittensä? En mä tiedä jotenkin. Juu. Sä voit vaan laittaa vettä tiiäks siihen ekaa. Sit tulla ylös. Ja sit ottaa äkkiä vesi ja laittaa uudestaan ylös. Tai jotain tollasta. Ylös. Sit otat ja laitat ylös noin. Ainakin kaikki dubettajat tekee tolleen. Onni auta! Ok. Eikö itse asiassa äläpä autakaan. Kuparit tänne, kuparit tänne. Ui, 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 juma, ui, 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 juma. Joo, mä Koska hakkaan mulla on nämä. armorit tosi lovi. Mun piti Niin mä annan sulle noin 2, mutta... Me puhuttiin tommosesta sitten, kun sä annat mulle 2 kylttiä, mä annan sulle 2 kylttiä takas. Ja sit 20 kuparia noin. Teepä armorit, poika. Onks sul hiiltä? Käy etti ite mainist. Jos mä tässä niinku nukkumaan. Oot sä rautakypärä? Ai mistä? Ei. Miksi sä haluu multa rautakypärää? Onks tää edes sun? Onks sä mukaan tehnyt 2 rautakypärää joskus? No vissiin. Mä oon löytänyt sen jostain. Ei oo sun. Ei niin. Ai mennään nyt. Mitä mä teen? Niin, mun pitää tehdä se loputon vesifarmi. No kun meillähän on jo siinä. Niin, siis meillä on jo se. Mä unohdin. Mun piti sanoa, että mun pitää tehdä putous. Oho, meidän farmi on aika hyvin kasvanut. Ei kun tää on jo muka tässä, kiitti. Käyppä varmuuden vuoksi nappaamassa
Laitoit se vehnää jo sinne. Kato, täällä on ensimmäinen vesimeloni alkanut kukkimaan. Ei kun täällä on jo vesimeloneet alkanut kukkimaan. Tuonni kattoo. Niin oota. No. Kattoo. Alkaa mä tuun. Tuolla mene ihan sinne alas. Siellä on ne vesimelonit. Ne on sieltä köytymässä. Oho. Adia, mä unohdin sitten tehdä yhden jutun nopea. Kuinka hyvin täältä pääsee niin ylös? Jotta meillähän on noin vesimelonit. Tää ei oo Ja yhtä syvä kuin sulla. No niin, mun pitää jatkaa tätä mun tekemistä. Niin joo, kun mulla on näitä tauluja. Joo, yksi taulu, kiitos. Saada jo. Saada vähän niinku... Olisiko tää video jo pulkassa? Ei ihan vielä. Okei. Näin, nyt mulla on vielä toinen sekretti. Nyt mä vähän syvennän tätä kattoa. Annatko vähän tortseja? Oota, miksi mun pitäisi antaa, kun mulla on 5? Sun pitäisi antaa mulle niitä kuparitortseja. Mitä kuparitortseja? Niitä on mun jossain arkuissa, mutta eka annat ne kynttilät. Missä vitussa sä edes olet, kirjaimellisesti? No siellä on mun vesijutussa. Ai saatana, toi nuotio tekee damakee. Siellä on meidän vesi, tai siis niin meidän vesijutussa. Ei niin joo, kun sä oot täällä vesihississä. Miksi tää vesihissi on paljon pidempi kuin mun tekemä? Onko sillä edes mitään väliä? Ei No nyt. niin, siinä sulla. Niin sano, että tässä on 3. Mä annan 2. No Mä nyt laitan- mun tää edistää Mä laitan tuohon ylempään mun kaikki hiilet ja tekeytymään noin kuparit. Äiti. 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 Mä teen nopeat kuparit ja sit mä lopetan. Joo. Mutta tosiaan, tää video alkaa kohta olemaan pulkassa, nimittäin tästä tulee ihan hullu video vielä, eiks niin Jonni? Jakso 4 tulee ihan hullu. Niin, meillä on tämmöisiä secret hissejä ja kaikkea. Mut, juu. Ei. Si. Tosta mustasta ei kyllä näe niin hyvin, tosta mustasta kyltistä. Okei, Halu- nopee. Yhden mustan kylti, jos mä saan sulta yhden vaalean kylti. En mä tarvitse, mä voin vaan antaa tässä sulle. Kiitos. Ei oo väärä arkku. Ootan, mitäs mä olin ottamassa? Lapioa täältä. Kiitos näistä. Mä vähän aikaa hakkaan tonne meidän kasvihuoneeseen vähän klokkeja. Mä vähän teen samanlaisen, mä teen tommosen vesihissityylisen tekstin. Ai niin, mulla on vielä tuo secret-taulukin tossa. Miksi tää sun vesihissi näyttää niin paljon smoothimmalta? En mä tiedä. Mä en tiedä mitä mä oon tehnyt edes. Mutta ihan pikku hetki. Mulla alkaa rauta-armorit olemaan kuluneita, niin varmaan vois tehdä noista tästä kuparista uusia armoreita. Laitetaan rauta-armorit vaikka sinne sekrettiin, vesihissisekrettiin. Niin kun mun pitää tehdä vielä tää omaakin yläkerta tästä. No, Sä oot jo tehty mun oman. miksi sä teit tämmösen keskikerroksen meille vielä? Ei, se oli jo valmiin, niin sit mä vähän sisustelin sitä, tai tein se vähän niinku valmiiksi, kun se oli jo meillä jostain syystä. Ai oli. No tää 3.
Joo, 3. enää puuttuu lasit, niin lähdetäänpä hakemaan lasia sitten ensi jaksossa. Ja joo, mun kuparit alkais olemaan tekeytyneenä. Mä en nyt ihan kaikkia kupareita halua tehdä. Mä teen nuo, jätän nuo, otan nuo tohon itselleni ja tuohon Odota, älä vielä, kun mun pitää nopea tehdä yksi juttu. Mä teen mulle uuden pikoksen ja hakkaan tosta, että me saadaan meidän farmiin tehtyä. Mä teen meille uutuuttaan kiiltävät kuparihousut ja uutuuttaan kiiltävät kuparipanssarit ja uutuutta kiiltävän kupari. Siis mä teen puukirveksen tosta. Mä teen enpä tee enää mitään. Mutta joo, nyt mennään tosin omiin secret-huoneisiimme. Se mä en tee niin. Mä itse asiassa teen niin, että mä laitan mun sängyn tuohon. Paluupaikka asetettu ja video oli tässä. Moikka! Moi moi! Oho. Moi moi!